Noniin, keula pystyy! Keuli! Jaa, no lähdetään perään. Toi on siis mun kaveri. Noniin, mä sitä kiikkää enää täällä pyörä. Ei toimi enää tää mukaan. Saankohan mä kiittää? Menikö toi? Oota, mä tuun kuvaa! Oisko käsirunnussa? Joo. Siellä meni käsirunko. Aika hyvin keulii muuta. Vieläkin vetää. Ui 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 ui. Melkein tuli kuvaajan rengas. Tai itse asiassa en mä kuvaaja vaan no mä kuvaan omalla puhelimella tänne mun kanavalla. Sormi vähän hittas. Se ei laakselta, kun se kolahti tohon noin. Keula laski alas. Ja käisit sä kokeilemat sit kotona. Vai kukaan muukaan? Niin tätä ei saa kokeilla. Tota ei kannata tehdä. Ei. No respect. Autotiellä keulimen no respect. Ajakaa jalkakäytävä, nyt pitää ottaa tämmönen auto. Joo. Keuli! Joo. Oi. Tossa on yksi tommonen random pyörä. Oho. Vielä keulaa. Ja video loppu tähän. Moro!